Ei Sami. Kerro meille, miten maailma makaa. Ystävät, toverit. Maailma makaa siihen malliin, että nyt menee taas lisää tehtaita kiinni. Ja työttömiä tulee lisää. Se ei ole ollenkaan hyväksyttävää, mikä varmaan tarpeetonta tai tarpeellistakaan, mutta päivä kerralla eteenpäin ja Mutta me noustaan vielä tältä maanmurista ja sikhail. Mutta Sami, sä kyllä oot tää Pakkalan virallinen mies. No kerroks sä meille oikeesti, että miten täällä maalla toimitaan? Täällähän on vähän eri tää elämäntapa kuin siellä meillä Herivannassa oli. Järvet pitää kalastaa töiksi ja maalla hirvet ammutaan läjää. Kun tuolla on perunamaa, että ei muuta kuin potut sieltä. Miten sä tänne eksyit tänne mullua? Itse soitin. Ja mukaan jolla oli asiaa, muuten mä olisin jäänyt kylälle, mutta no, eipä. Kerroks sä meille nyt, että mitä siellä Sahalahden kylällä on? Pari hullua natsia siellä oli ja toiseen veneeseen tulee kulman tökki, että mutta mihinkään sitä sinäisessä tarvitaan. Ja Lapuan liike tulee, kun yksi on kommari, niin sekin kyseessä se OKV. Oot sä hullu, mutta se nyt tässä tuli todistettua, mutta eihän meillä tuolla kylällä ole mitään muuta kuin kirjasto ja K-kauppa. Näkös me sanoin, että perät löytyy maalta? Ja se tehdas, kun se on noin, niin toisen voi pommittaa, eihän siinä mitään. Muistatko sä, kun katsottiin sitä Libeestä sitä Tupolevia? Venäläinen pommikone oli myynnissä, eikä maksanut kuin vähän, oliko se 3 miljoonaa vai mitä 200 000. 3 200 000 lähtöhinta. Olisiko sitä pitänyt pistää tarjous sitten? Me ei näillä budjeteilla. Mutta eikö sä niitä metsurihommia tee? Kyllähän sä tienaat ihan hyvin. Välillä. Kerros nyt vielä tähän videon loppuun jotain tähdellistä. Mikä on sulla niinku semmonen tärkeä asia sun sydämissä? Kotiuskotto ja isänmaa. Eikä panssarivaunut ei ole. Ja siinä on tekee lämpö ja muijan kainalla. Nyt sun muijan kainat haisee ihan vitun pahalle, kun se ei peseydy ikinä vitun laiska huone. Kyllä mä se on laittanut pesulle. Koittaisit saada sen sieltä kämpästä ulos välillä. Siinä on tekemistä. Kyllä. Mutta ei mitään siis. Käypäs kaataa mulle Tapio-paukku sieltä.
Mä pistän sillä aikaa sut tuohon YouTubeen. Tehdäänkö näin? Moro. No.